Kiitoksia. Tämä on Motorfolkin ensimmäinen keikka. Ja mainittakoon, että olemme soitamme ensimmäistä kertaa yhdessä. Olemme viikolla nimittäin tuossa vaihtoehdolleet lähinnä WhatsApp-viestejä ja sopineet sävellajeista ja näin poispäin. Ja kappaleistakin on sovittu. Hei, ne on sentään sovittu etukäteen, ei hätää. Tässä siis ideana on yhdistää kaksi tapahtumaa, eli Kiteen, eli Puhoksen, anteeksi, Puhoksen perinnepäivät. Rääkkylän kihaus, kun mehän ei tunnetusti voida tehdä yhteistyötä, nyt me kokeillaan. Ja kyllähän tää tosi vaikealta tuntuu, ei käy kieltäminen. Eli Kalle täällä soittaa... Listeria. Lister, from England. Rumpukone siis toimii, vanha maamoottori Lister, ja se toimii dieselillä. Ettei bensa lukua. Miltä vuodelta tämä oli tämä meidän rumpukone? Noin 60-luvulta. Se on melkein yhtä vanha kuin siihen. Kyllä. Joo, seuraava kappale on Polkka. Hirveä kaiku, ota. Ei muuta kuin kone käyntiin.
Hieman näitissä kammaarissa, vetesi ja veisalla huijutti. Kun tämä poika naapurista, anna tyttään huijutti. Ei tätä poikoo lämmät toittoo silloin, kun laskoo laajasta laajasta. Siellä oli lystiä soote, jälkeen saa minä kerran sytkytte. Kotki kun mäntin ja annas ja viitelin, hieman jalankoon nyhytte. Minä sanoin Eevalle, mitä se haittaa, laskemo vielä laajasta laajasta. Sarkki tipputti puttaa, kutti Muori sanoi, jota tukkee suusi, en rohkeus tervetä komaan. Terveenä pääset korjautuusi ja mä sitä murjuus pakkoomo. Ehkä te pakkoa helmi saittaa, kun akkoja huukkii laajasta laitaan. Sali vihippu tuppu tappu tappu tippu hiljalleen. Sen minä sanoin, että purrat pitää, ei mua niin vaan nielasta. Suotta sen, kun ei ilänny, että ei minä en luovu kielosta. Silloin tätä pankoa kaunis haittaa, silloin kun tanssi laajasta laitaan. Sali vihippu tuppu tappu tappu tippu hiljalleen. Kaikkia sanoja ihan sille tosi hyviä artikuloimaan. Mutta kappalehan on tuttu, niin tehän voitte itse täydentää ne, eikö vaan? Seuraava kappale sen sijaan ehkä ei ole hirveän tuttu. Tämä on nimittäin Motelli Skronklea. Kappale on nimeltään Kone. Kone. Ensimmäinen kappale oli siis Konevitsan kirkonkellot. Ja nyt menemme Kone-nimisen lauluun. Miten tämän Ievan polkan siihen? Se on Ieva on semmoinen kone, että... No niin, me oma niin, se on Nikka. Se on kone. All right. Aivan, meillähän on täällä vieraileva artisti. No niin, kyllä, meillä on vieraileva... Heti kärkeen vieraileva artisti. Se on Anssi Ronski Rosenius täällä. Soit rumpali, niin ei soita tietysti rumpua. Soittaa kiipparia. Painelee tuota hanikkaa. Painelee hanikkaa, onneksi. Onko täällä joku hanikka sukuinen ihminen paikka? Mikä se on? Mikä? Oli vähän huono. Mutta nyt siis kappale nimeltään Kone. Tätä ei ole koskaan soittu kokonaan. Ei, mä soittu mitään näistä. En oikein kuullutkaan. Että antake anteeksi valmiiksi. Saa olla mukana, jos tästä tuntuu, että saapi vähän selvää. Yössä kulkee kone, rannan, na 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 na.
pirupalka kottansa rauhaa saa. Rannannaa, rannannannaa, yössä kulkee kone, kone, kone. Kun nukkuneet on sotilla, te nukkuneet on noin, iso mörkö on mennyt on kone. Ähti kiilaamaan, kone ei petä. Kun nukkuneet on sotilla, te nukkuneet on nonnat, kun iso mörkö on mennyt on komennosta polla. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Kasalla hänet kotitaan ja tupakkat on loppu, kun tie hyvät on rasvaset ja seinät on kaikki. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Rannanna, rannanna, voit yrittää, myrittää, et rauhaa saa. Rannanna, rannanna, yössä kulkee kone. Rannanna, rannanna, voit yrittää ja yrittää, et rauhaa saa. Rannanna, rannanna, sinut saa, sinut saa, sinut kone vielä saa. Rannanna, rannanna, kone saa, kone saa, kone saa taas. Rannanna, rannanna, jossa kulkee kone. Nukkuneet on napinat ja nukkuneet on heinät, kun pienen oksan tukkuneet on käänpesä reiä. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Kun vankilossa vangit on ja hevot hinkaloissa, kun pikkutytöt mulle minkä suuren suuri oksa. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Rannanna, rannanna, et pirupolka koneelta sitä rauhaa saa. Rannanna, rannanna, yössä kulkee kone. Ja kone solo! Iso mörkö on hoinnut komeroista pullat. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Kasa hänet kutitaan ja tupakkat on loppu. Ja tihyet on karvaset ja seinä kaikki tarttuu. Yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Rannanna, rannanna, et pirupurka kone tässä rauhaa saa. Rannanna, rannanna, yössä kulkee kone, yössä kulkee kone. Kone, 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 Hyvät ihmiset, saako esitellä Markus Pulkkinen? Se on Ronski Rosenius, Kalle Hurskainen. Ja Mammu Koskela. Hellu Rei. Ja me jatketaan tästä ensi viikolla Kittelä. Kittelä. Puhoksen perinnepäivillä lauantaina kello 10.30. Sama trio esiintyy ehkä samalla ohjelmistolla, mutta eri versioilla. Niin, tai voi olla eri kappaleetkin, mistä me ei tiedä. Se on viikkoaika. You never know. Ja katsotaan, jos tässä joku tallenne saadaan vielä tehtyä jossain vaiheessa.